jaksotta siellä 4 jälkeen aamulla. Pimmetä on kovasti vielä. Paikallinen väestö monesti vihovaa sutta, kunnes syöpi koiria, ja se on susen ilkeä tapa. Ja susi tietäisi, että ei saa syödä koiria, niin se olisi viksu vekotin. Rautiainen. No, me ollaan täällä Rahkosuolla rajavyöhykkeellä ja Venäjä siintää tuossa. Sinnehän ne minua olisi muiluttamassa kyllä, mutta onneksi Sami on poika mukana tuossa toppuuttelemassa, ettei ihan ryssien rajalle jouduta. Hieno räntä sai, harvon tämmöstä. Siihen kun nyt tulisi susi tai karhu tuohon räntäsateeseen illalla. Se on oikein kuvaajan toivekeli. Suomussalamella, kun olin pikkupoika ja pyhäiltana siellä maalaispirtissä isännät kertoi juttuja. Ne oli 3 puheenaihetta. Yksi oli talvisota, toinen oli savotat, 3 oli karhut. Ja sitten minä kiinnostuin näistä karhujutuista tarkemmin, että onkohan nämä totta, mitä ne kertoo. Ja kysyn, että oletteko te nähnyt karhua? Ja no ei, sitä on nähty, vaan kyllähän me tiedetään. Ja se haiskahti vähän heti palaneen kärryltä tämä karhubisnes ja epäilin, että ei ota ne kaikki karmeet jutut ja pelot, mitä karhoista kuiskutetaan.